Pandoran lipas, kreikkalainen myytti. Kun maailma luotiin, se oli aluksi onnellinen paikka, täynnä valoa ja naurua. Surua ja tuskaa ei ollut olemassakaan. Aurinko paistoi joka päivä ja jumalat laskeutuivat taivaasta maankamaralle kuljeksimaan ja juttelemaan ihmisten kanssa. Eräänä iltapäivänä mies nimeltä Epimetheus ja hänen vaimonsa Pandora olivat ulkosalla hoitamassa kukkatarhaansa. Kun he näkivät Merkurius Jumalan lähestyvän, hänen harteitaan painoi tumma puukirstu ja hän näytti olevan väsynyt ja kuumissaan. Pandora kiiruhti hakemaan uupuneelle Jumalalle kylmää juotavaa ja sillä välin Epimetheus auttoi laskemaan kirstun maahan. Se oli sidottu kiinni kultaisilla köysillä ja siihen oli kaiverrettu kummallisia kuvioita. Ystäväiseni, voisitteko tehdä minulle suuren palveluksen? Huokaisi Merkurius. Tänään on niin kuuma ja tämä kirstu on niin painava. Voisinko jättää sen tänne siksi aikaa? Kun käyn hoitamassa erään asian. Totta kai voit, hymyili Epimetheus. Mies ja Jumala kantoivat kirstun sisälle. Oletteko varmoja, ettei kukaan löydä sitä täältä? Kysyi Merkurius huolestuneena. Kukaan ei saa missään tapauksessa avata lipasta. Älä huoli, nauroivat Epimetheus ja Pandora ja heiluttivat Jumalalle hyvästiksi. Yhtäkkiä Pandora jähmettyi paikoilleen ja kurtisti kulmiaan. Kuuntele, Epimetheus, hän suhahti. Olen varma, että kuulin jonkun kuiskivan nimiämme. Epimetheus ja Pandora kuuntelivat tarkasti. Ensin he eivät kuulleet muuta kuin lintujen liverystä auringonpaisteessa ja lehtien kahinaa tuulessa. Sitten he kuulivat ulkoa huhuilua. Epimetheus! Pandora! Ystävämmehän siellä, huudahti Epimetheus riemuissaan. Mutta Pandora näytti hämmentyneeltä ja pudisti päätään. Ei, Epimetheus, en tarkoittanut noita ääniä, hän sanoi topakasti. Varmastikin tarkoitit, Epimetheus nauroi. Tule nyt, mennään tervehtimään kaikkia. Mene sinä, kehoitti Pandora äkäisesti. Minä jään mieluummin hetkeksi tänne. Epimetheus kohautti olkiaan, painoi suukon Pandoran nenälle ja marssi ulos. Kun mies oli mennyt, Pandora kiiruhti oudon lippaan luo ja odotti. Muutaman sekunnin kuluttua hän kuuli sen taas. Kaukaiset äänet huusivat, Pandora! Pandora! Ääni oli niin vaimea, ettei Pandora ollut varma siitä, kuuliko hän jotain oikeasti vai kuvitteliko vain. Hän kumartui ja painoi korvansa kirstun kantta vasten. Tällä kertaa hän oli varma kuulemastaan. Lipas kutsui häntä. Pandora! Äänet anelivat. Päästä meidät ulos, Pandora! Meidät on teljetty tänne pimeyteen. Auta meidät pakoon! Pandora hypähti taaksepäin. Merkurius oli varta vasten kieltänyt heitä tai ketään muutakaan avaamasta lipasta, mutta äänet kuulistivat niin surullisilta ja säälittäviltä. Pandora! Ne huusivat jälleen, auta meitä! Auta meitä, ole kiltti! Pandora ei kestänyt enää kauempaa. Hän polvistui alas ja setvi tiukat solmut auki. Koko ajan hänen korvansa täyttyivät kuiskivista ja anelevista äänistä. Lopulta solmut olivat auki ja kultaköydet valahtivat lippaan ympäriltä. Pandora veti syvään henkeä ja avasi kannen. Pandora tajusi välittömästi tehneensä jotain hirveää. Kirstu oli täynnä kaiken maailman pahuuksia. Se kuhisi pieniä ruskeita koiperhosen näköisiä olentoja, jotka pistivät ihmisiä siivillään ja aiheuttivat ympärilleen tuskaa ja murhetta. Nyt pahuudet olivat valloillaan. Kiitos Pandoran! Ne lehahtivat ilmaan kirstusta ja koskivat Pandoran ihoa.
ensimmäistä kertaa elämässään Pandora tunsi kipua ja katumusta. Hän alkoi nyyhkyttää epätoivoisena ja läimäisi kannen kiinni aivan liian myöhään. Epimetheus kuuli vaimonsa itkun ulos ja juoksi hänen luokseen niin nopeasti kuin pystyi. Pienet otukset purivat ja pistivät häntä ja lensivät sitten ikkunasta ulos maailmalle. Ensimmäistä kertaa elämässään Epimetheus alkoi huutaa vaimolle raivoissaan. Pandora huusi takaisin ja he huomasivat kauhukseen riitelevänsä. Päästäkää minut ulos, keskeytti kimeä ääni. Pandora ja Epimetheus tarttuivat toisiinsa hädissään. Ääni tuli lippaan sisältä. Älkää pelätkö minua, päästäkää minut ulos, voin auttaa, ääni sanoi uudelleen. Mitä tuumaat? Pandora kuiskasi Epimetheukselle silmät selällään. Tuskin voit tehdä enää enempää hallaa, mies murahti. Niin Pandora sulki silmänsä ja avasi Merkuriuksen kirstun vielä kerran. Syvän synkän lippaan uumenista lennähti esiin perhosen näköinen valkea henki. Se oli toivo. Pandora ja Epimetheus itkivät helpottuneina, kun se hoiti heidän polttavia haavojaan. Sitten se syöksyi ulos ikkunasta pahuuksien perään. Ja onneksenne, toivo on ollut aina siitä lähtien kanssamme.